tuossa on tuollainen 3-4-vuotias lapsi tullut palvelutalon luokse, eikä oikein tiedä missä on, että varmaan karannut äidiltään tai isältään jostain, että mennään nyt yrittää löytää kotia lapselle. Terve! Moi! No päästiin sinne paikalle, niin kävi sitten ilmi, että siinä palvelutalon aulassa siinä oli näitä työntekijöitä, niin siinä oli semmoinen arviolta 5 vanha tämmöinen ulkomaalaistaustainen poika, joka ei oikein osannut mitään kieltäkään puhua, ettei oikein pystynyt kommunikoimaan meidän kanssa, mutta oli siinä hyvin iloisella päällä eikä ollenkaan ollut hädissä eikä mitään. No henkilökunta kertoi, että te olivat tavanneet tämän pojan sieltä talon sisältä ja veikkaisi, että siinä on varmaan joku avannut oven tuota pojalle ja poika livahtanut sisään sitten. Hyppäis kyytiin. Lähdet poliisiauto kyytiin. No niin, hop, siitä niin istu siihen. Tämä poika ei kyllä yhtään vierastanut meitä, että ihan istu siinä meidän takana ja mutusti jäätelö, että ei ollut mikään hätänä kyllä. Näitä vaihtoehtoja tälläkin on niin miljoona sitten. Niin, te ei ole muuta kuin... Täällä muuta olekaan kuin kaupungin vuokrakämpi. Siinä aikaa me sitten pyörittiin lähitaloja pihoilla ja katseltiin, että jos siellä olisi lastaan etsivä näköinen äiti jossain, mutta päätettiin sitten viedä tuohon sosiaalikriisipäivystykseen tämä poika. Että meillä on oikein ollut pelimerkkejä sitten enää sen enempää. Tässä. Löytyy. Moi. Moi. Nyt. Hoplaa. Sieltä sitten mentiin pojan kanssa sinne sosiaalikriisipäivystykseen ja kerrottiin henkilökunnalle, että mistä on kysymys. He sitten rupesivat myös poikaa jututtaa ja jotain kautta sitten, kiitos tietotekniikan ihmeellisen maailman, niin kävi ilmi, että tämä poika puhuu hindiä, että hindi on hänen äidinkielensä. Ja sitten sai Google-kääntäjällä tämä sosiaalityöntekijä kysytyä häntä näitä kysymyksiä, että mikä hänen nimensä on ja miten vanha on ja niin poispäin. Saatiin asiaa vähän eteenpäin. No siinä kun jätettiin poika sinne heidän huomaansa, niin hän olisi meidän mukaan lähtenyt uudestaan sieltä, että oli sitten ilmeisesti kiintynyt sen matkan aikana meihin sen verran, että lähti juoksemaan meidän perään, kun me oltiin lähdössä.